helvetti? Turmeijuus. Tomo, pervo... 5. Mulla on velkoja. 5. Piipä. Tappomelke. Pervoja. Sillalta alas. Onnellisen kanan. Pervoja. Mulla on velkoja. Pervoja. Tomoja. 8 ja... Oi saakelit! Kas niin. Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha, ha. Esmo. Perhana. Oi saakelit! Missä? Huomenta, kauppias. Mitä? Ha, ha. Taisi päiväunet eestä ja takaa. En mä mitään nukkunut. Vähän aikaa vaan levutin. Tomoja. Sillalta alas. Puhupa juu. Oikein äidiltäs. Tappomelke. Pervoja. Sillalta alas. Perhana.